Vaahtolasihan on tosi monipuolinen tuote ja usean vuoden ajan sitä on käytettykin jo tie- ja kenttärakentamisen puolella. Myöskin puutarhoissa sitä paljon näkee, mutta nyt se tekee tuloa sitten talonrakennuspuolelle ja meillä onkin tässä kohteena nyt tämmönen vanhan rintamamiestalon kylpyhuone, mihin me käytetään sitä lattiaeristeenä. Vaahtolasia on 99% valmistettu puhtaasta kierrätyslasista ja vaikka valmistusmateriaalina on lasi, se ei tarkoita sitä, että tämä olisi jotenkin terävää, vaan tätä pystytään käsittelemään ihan normaalisti esimerkiksi vaikka paljain käsin. Ja tämä on todella luja tuote ja tämä on tästä pinnassa tänne ytimeen saakka samaa materiaalia. Varsinkin tämmöisissä vanhemmissa kohteissa, kun nämä betonivalut on montulla ja kieroja, niin tämä vaahtolasi on hyvä tuote, kun tällä ei tarvitse alkaa mitään erillisiä oikaisuvaluja tänne tekemään. Ja täällä kohteessa tämä lattian pinta nousee vielä aika reilusti, eli tänne tulee tuommoinen 30–40 sentin kerros tätä vaahtolasia, niin me saadaan siinä samalla sitten lämmön eristys tähän lattiaan. Tätä Foamit 20 saa tämmöisessä 50 litran piensäkeissä, joka painaa 9 kiloa. Eli tämä on tosi näppärä käyttää tämmöisissä saneerauskohteissa. Tätä saa myöskin 1000 litran suursäkeissä. Ja sitten jos menekki on tosi suuri, niin tätä pystyy sitten irtomurskeena tilaamaan kuorma-autoittain. Ennen tiivistämistä niin tuommoisella asfalttikolalla tai sitten laudan pätkällä tasoitetaan tämä mahdollisimman tasaiseksi tänne. Ja jos on isompia tiloja, niin silloin kannattaa esimerkiksi korkokonetta tai laaseria käyttää sitten apuna, että saadaan mahdollisimman tasaiseksi tämä vaahtolasi tänne pohjalle. Ja nyt kun meillä tulee tämmöinen 40 sentin kerros tänne, niin tämä kannattaa 2 erässä tiivistää. Eli nyt me ollaan levitetty tänne 20 sentin kerros, mikä ollaan tasoitettu, ja sen jälkeen me lähdetään tiivistämään sitä tämmöisellä maantiivistystärylätkällä. Ja tää on tämmönen 75 kilon painoinen, eli tällä kun pari kertaa ajaa tän ylitte, niin siitä tulee tarpeeksi tiivis. Ja tämän murskeen muodon ja kitkapinnan ansiosta tällä saadaan tiivistettyä tiivis ja kantava pohja. Tiivistyksen jälkeen levitetään toinen vaahtolasikerros ja se kanssa tuolla asfalttikolalla tasoitellaan sitten haluttuun korkoon. Ja sitten lopuksi tämä vielä tärytetään huolella kauttaaltaan. Ja jos tässä vaiheessa sinne tulee vielä jotain monttuja, sitä sitten tasoitellaan ja tärytellään niin pitkään, että se on mahdollisimman tasainen ja tiivis se pinta. Tähän kohteeseen suunnittelija on piirtänyt tähän tiiviin vaahtolasin päälle 8 sentin lattiavalun ja tähän tulee nyt ekaksi suodatinkangas, sen jälkeen tulee kaikki tarvittavat raudoitukset, lattialämmitykset ja sen jälkeen tähän valetaan sitten betonilattia päälle.